Lopuksi sananvapaa. Mitä muuta haluaisit lausua tässä yhteydessä? Tuleeko mieleen mitään? Ei muuta kuin, että tämä vuosi on ollut täällä erittäin mielenkiintoinen. Avannut tavallansa silmiä siitä, siihen, että mitä parlamenttikirjasto tekee. Totta kai päällisen puolin tiesin, mitä täällä tehdään, mutta tämä on osoittautunut hyvin moniarvoiseksi, monivivahteiseksi kirjastoksi. Ja työ on tosiaan ollut haastavaa ja mielenkiintoista. Juha Piukkula, kiitos haastattelusta.